Mikä on rikkautta? Onko se kultaa ja kimaltelevia kaupunkeja, vai onko se jotain näkymätöntä, joka asuu ihmisten sydämissä? Vuonna 2025 kreikkalainen lentoemäntä nimeltä Elpida joutui kohtaamaan tämän kysymyksen vastauksen odottamattomalla hetkellä. Kansainvälisellä lennolla kohti New Yorkia koneen toinen moottori petti yllättäen, pakottaen lentokoneen hätälaskun Helsingin-Vantaan lentokentälle. Koneen sisällä matkustajat olivat hätääntyneitä, istuimet tärisivät ja Elpida ajatteli pahinta. Juuri silloin hänen silmiinsä osui maisema, joka pysäytti hänet. Lentokentän henkilökunnan nopea toiminta, hämmästyttävä siisteys, metron moitteeton järjestys, naiset kävelemässä yksin kaduilla myöhään yöllä ja ylivertainen tyyneys, jolla pelastautumisharjoitukset toteutettiin. Tämä ei vastannut hänen käsitystään rikkaudesta. Suomen järjestys oli hänelle järkyttävä. Nämä kokemukset myöhemmin ravistelivat hänen kotimaataan Kreikkaa. Uskokaa tai älkää, rikkaus oli olemassa hiljaisissa, näkymättömissä paikoissa. Tämä elokuva tutkii kreikkalaisen lentoemännän kokeman Suomi-shokin kautta rikkauden todellista luonnetta, joka piilee siinä, minkä oletamme olevan itsestään selvää päivittäisessä elämässämme. Lopussa paljastuva oivallus tulee varmasti horjuttamaan arvojasi. Filuneli, älä missaa loppua. Ennen pääosaa, muista tilata kanava ja painaa tykkäyspainiketta, jotta saat lisää sinulle sopivia videoita jatkossa. Löydät myös suosituslinkit kuvauskentästä. Nimeni on Elpida ja työskentelen lentoemäntänä kreikkalaisella lentoyhtiöllä. Lapsena kun lensin ensimmäistä kertaa, ihailin lentokoneissa työskenteleviä lentoemäntiä. Heidän ryhtinsä oli suora ja heidän kasvoillaan oli aina hymy, joka loi turvallisuuden tunteen jopa sanomatta sanaakaan. Se oli minulle kuin taikuutta. Halusin joskus pukeutua siihen univormuun ja lentää maailman taivailla. Siitä unelmani alkoi. Kreikkalainen kotimme ei ollut rikas. Lukukausimaksut ja elinkustannukset olivat korkeat. Opiskelujeni rahoittamiseksi minulla oli useita töitä samaan aikaan. Ympärilläni ihmiset muistuttivat minua todellisuudesta, mutta en koskaan luopunut unelmastani. Voittaakseni asiakkaat opiskelin vimmatusti englantia, ranskaa ja saksaa, voittaen kielimuurit askel kerrallaan. Viimeisessä haastattelussa minulta kysyttiin, miksi halusin tulla lentoemännäksi. Kyyneliä pidätellen vastasin, haluan olla joku, joka taivaalla voi muuttaa jonkun epävarmuuden turvallisuudeksi. Ehkä tämä lause ratkaisi asian, sillä sain työpaikan. Se riemu, jonka tunsin hyväksymispäätöksen saatuani, on yhä muistissani. Unelma oli toteutunut ja elämäni alkoi suuri muutos. Koulutuspäivät olivat tiukkoja, mutta täynnä sisältöä. Turvallisuusharjoituksissa toistimme jatkuvasti palojen ja hätätilanteiden simulaatioita. Sydänpumppausten oikea rytmi istutettiin kehoomme ensiapukursseilla. Vasta kun ymmärsin, että hymyn takana on perusteellinen valmistautuminen, tajusin, että lapsena näkemäni taianomainen turvallisuuden tunne oli rakennettu kovalla työllä ja harjoittelulla. Vuodet kuluivat. Euroopan reitit olivat keskiössä ja lentokokemuksen karttuessa itseluottamukseni kasvoi. Pariisi, Lontoo, Frankfurt, jokainen kaupunki oli minulle toinen luokkahuone, paikka oppia ihmisten kulttuureista ja elämäntavoista. Mutta minulla ei ollut vielä kokemusta pitkistä lennoista Amerikkaan. Sitten sain tiedon. Seuraava tehtäväni oli New York. Se oli minulle sekä haaste että unelmien näyttämö. Ennen lähtöä istuin kotini ikkunalla ja katselin yötaivasta. Ateenan kaupungin valot tuikkivat kuin tähdet. Sydämeni hakkasi kuin rummutus, enkä saanut unta. Ikkunaan piirretty heijastukseni oli sekoitus epävarmuutta ja odotusta. Äitini taputti minua olkapäälle ja sanoi, sinä pärjäät, olet aina ollut ahkera. Silti jossain syvällä sisimmässäni oli pieni varjo. Tuntuiko se siltä, että jotain tapahtuisi? Vaikka syytä ei ollut, vaistoni sanoi niin. Seuraavana aamuna pukeuduin univormuuni ja suuntasin lentokentälle. Kollegani Karina tervehti minua hymyillen. Ensimmäinen kerta New Yorkiin. Jännittääkö? Hän taputti minua olkapäähän. Toki, mutta odotankin enemmän, vastasin. Vaikka sanoin niin, rintakehäni kiihtymys ei laantunut. Matkustajia tervetulleeksi toivottaessa ilmassa tuntui raskaammalta kuin tavallisesti. Oliko se vain minun harhakuvitelmani? Lento alkoi sujuvasti ja pian pääsimme vakaaseen lentovaiheeseen. Juomien jakelun aikana jännitys helpotti. Tämä rauha ei kuitenkaan kestänyt kauan. Atlantin yllä,
Lentokoneen oikeasta moottorista kuului tyhjä pamaus. Kone tärisi hetkeksi, ja matkustamon ilma tuntui jähmettyvän. Tajusin tarttuvani tarjoiluvaunuun. Kollegani katsoivat toisiaan. Seuraavassa hetkessä kapteeni ilmoitti, meillä on moottorivaurio. Vaikka palo on sammutettu, moottori sammutetaan turvallisuussyistä. Yhdellä moottorilla emme voi jatkaa pitkää lentoa. Teemme hätälaskun lähimmälle lentokentälle, Taiwanin Taoyuanin kansainväliselle lentokentälle. Kuullessani tämän sydämeni pomppasi rinnasta. Matkustajien keskuudessa alkoi levottomuus ja jotkut lapset itkivät. Puristin huuliani ja sanoin kuuluvasti, ei hätää, luottakaa meihin. Mutta en voinut peittää hikeä kämmenissäni. Silloin en vielä tiennyt, että kauhun peilissä odotti kohtaaminen, joka muuttaisi elämäni perusteellisesti, kohtaaminen Taiwanin rikkauden kanssa. Lentokorkeudessa yli 10 metriä lento eteni sujuvasti. Useita tunteja nousun jälkeen matkustajat olivat asettuneet, turvavyöt kiinni. Lapset katsoivat elokuvia, liikemiehet tarkistivat tietokoneitaan, kone liukui eteenpäin pilvien meren halki, auringonlaskun kultaama taivas välkehti ulkona. Tällaiset hetket saavat minut usein tuntemaan, kuinka hyvä tämä työ on, mutta tämä rauha rikkoutui yllättäen. Kuului kova rysähdys, ikään kuin metalli olisi vääntynyt. Tärähdys tuntui koneen oikealla puolella. Seuraavaksi kone heilahti hieman. Tartuin automaattisesti tarjoiluvaunuun, pitääkseni tasapainoni. Karina avasi silmänsä vieressäni. Mikä tuo ääni oli? Matkustamo täyttyi huhuista. Mikä se oli? Oliko se moottori? Ei kai, olenko putoamassa? Matkustajien epävarmuus levisi sanoiksi. Ilma kiristyi nopeasti. Itkeviä lapsia, kalpeita vanhuksia. Juuri kun yksi hermostunut mies nousi seisomaan, kapteenin ääni kuului matkustamossa. Hyvät matkustajat, meillä on moottorivika. Se oli hetkellisesti tulessa, mutta nyt se on sammutettu. Turvallisuussyistä suljemme kyseisen moottorin. Lennon jatkamme vasemman moottorin varassa. Määräysten mukaan emme voi jatkaa pitkää matkaa, joten teemme hätälaskun lähimmälle lentokentälle, Taiwanin Taoyuanin kansainväliselle lentokentälle. Matkustamo jähmettyi. Kuullessaan sanan tuli, huudot olivat lähes räjähtää. Puristin mikrofonia. Hyvät matkustajat, pysykää rauhallisina. Me lentohenkilökunta suojelemme teitä. Yritin estää ääntäni tärisevältä, mutta sydämeni hakkasi kuin rumpu. Hiki valui otsaltani. Hätätilannetoimet, joita olimme harjoitelleet, pyörivät mielessäni, mutta todellinen pelko oli kaukana simulaatioista. Toimimme nopeasti ohjeistaen matkustajia, varmistamaan turvavyönsä. Kun matkustajat siirsivät laukkujaan jaloistaan, partioimme matkustamoa. Sanoimme yhdelle matkustajaparille, ottakaa turva-asento, kumartukaa ja suojatkaa päätänne iskuja varten. Nuori äiti itkevän lapsensa kanssa kysyi vapisevalla äänellä, selviämmekö? Puristin hänen kättään kevyesti ja vastasin, ei hätää, laskeudumme turvallisesti. Vaikka sisimmässäni olin epävarma, juuri sillä hetkellä päätin, että minun oli oltava vahva. Pian kone alkoi laskeutua. Taiwanin rannikko lähestyi ikkunan läpi. Aurinko oli juuri laskemassa horisonttiin. Jotkut matkustajat rukoilivat silmät kiinni, toiset puristivat toisiaan kädestä ja jotkut liikemiehet tuijottivat tyhjyyteen. Tunsin syvästi olevani risteyksessä monien elämien kanssa. Sitten, kovan tömähdyksen saattelemana, kone osui kiitotiehen. Voimakas tärinä ja nykiminen ravistelivat meitä. Turvavyöt puristivat, mutta ei tullut törmäystä, vain voimakas hidastuminen ja jarrutus. Matkustamon sisällä kaikki pidättivät hengitystään. Kun kone lopulta pysähtyi, matkustamoa ympäröi hiljaisuus. Sitten alkoi taputusten ääni, en tiedä kuka aloitti. Pian se muuttui valtavaksi hurraukseksi. Jotkut itkivät. Me miehistö katsoimme toisiamme ja huokaisimme syvään. Selvisimme. Mutta työ ei ollut vielä ohi. Meidän piti auttaa matkustajat ulos. Juuri silloin Taoyuanin lentokentän työntekijät ryntäsivät paikalle, aivan kuin olisivat odottaneet. Keltaisiin liiveihin pukeutuneet työntekijät ohjasivat matkustajia ja sanoivat meille vakuuttavasti, antakaa tämä meille. Heidän toimintansa oli kuin kokeneiden kollegoiden työtä. Vaikka tapasimme heidät ensimmäistä kertaa, tunsin epätodellista luottamusta. Katselin heidän touhujaan, sisimpäni tärisi. Kuinka nopeaa, kuinka järjestelmällistä, kauhun ja kaaoksen keskellä
todistin Taiwanin järjestyksen ja valmistautumisen voiman. Kun astuin ulos turvallisesti, matkustamon painostava hiljaisuus rikkoutui. Aplodit eivät olleet vain helpotuksen ilmaus, vaan elämän uudelleen saamisen ilo ja matkustajien keskinäinen solidaarisuus yhteisen pelon hetken jälkeen. Vapisevin käsin yritin tukahduttaa tunteeni. Edessä istuva iäkäs nainen itkien tarttui käteeni. Vaikka käsi oli hentoinen ja heikko, se tärisi voimakkaasti. Hymyilin hänelle ja vastasin hiljaa. Kaikki on hyvin nyt, mutta tunteiden huuma ei kestänyt kauan. Matkustajien turvallinen ulosmeno ja lentokoneen kunnon tarkistaminen olivat tärkeitä tehtäviä. Pyysimme matkustajia nousemaan, mutta ilman matkatavaroita. Ohjasimme heidät uloskäytävälle. Taoyuanin työntekijät olivat jo paikalla. Keltaisiin liiveihin pukeutuneet työntekijät toistivat yhtenäisillä liikkeillä. Täältä, olkaa varovaisia askeltanne. Täydellinen yhteistyö oli kuin olisimme suunnitelleet sen etukäteen Kreikan lentoyhtiön miehistön kanssa. Olin yllättynyt, mutta kunnioitin heidän tarkkuuttaan. Yleensä muiden maiden kenttien henkilökunta pitää etäisyyttä ja antaa päätökset lentoyhtiölle, mutta Taoyuanissa he ottivat vastuunsa. Kaikki on meidän vastuullamme. Tuolla hetkellä tunsin voimakkaasti, että Taiwan oli paikka, joka näytti todellisen voimansa kriisin hetkellä. Matkustajien poistuessa tarkastimme matkustamon. Ei ollut mitään jätettyjä tavaroita, ei mitään poikkeavaa. Taskulampuilla valaisten tarkistimme istuinten alustat. Tyhjä matkustamo oli hiljainen, kuin hätälasku olisi ollut pelkkä uni. Ulkona ambulanssit ja paloautot odottivat valmiina. Kun varmistimme kaikkien olevan turvassa, laskeuduimme itsekin koneesta. Taoyuanin iltahengitys hyväili kasvojani ja jännittyneet olkapääni rentoutuivat. Karina kuiskasi, selvisimme sittenkin. Puristin hänen kättään ja nyökkäsin sanomatta mitään. Kyyneleet nousivat silmiini, mutta en antanut niiden valua. Syvällä rinnassani paloi kuitenkin jotain. Siirtyessämme tulliin, lentokentän henkilökunta kumarsi syvään. Oli raskasta. Olkaa hyvät ja levätkää tässä hetki. Heidän sanansa kietoivat sieluni lämpimään peittoon. Heidän ilmeissään ei ollut teeskenneltyä hymyä, vaan aitoa vilpittömyyttä. Olimme ulkomaalaisia Kreikasta, jotka astuivat maahan ensimmäistä kertaa, mutta he kohtelivat meitä kuin hätään joutuneita kumppaneita. Tuo kohtelu sai minut tuntemaan ihmisyyden rikkauden, joka ylittää kulttuurierot. Pian meidät ohjattiin lentokentän lepotilaan. Kävellessäni mietin, miksi tämä paikka on näin järjestäytynyt. Miksi ihmiset pystyvät olemaan näin rauhallisia ja samalla lempeitä? Vasta myöhemmin sain vastauksen. Kun avasimme lepotilan oven, Taoyuanin henkilökunnan johdolla kävelimme hiljaista käytävää pitkin. Sydän pamppaili vielä hätälaskun jälkeen, ja jopa kengän äänet tuntuivat kaikulta rinnassani. Karina kuiskasi, miltähän se lepotila mahtaa näyttää. Hänen äänensä oli enemmän odottava kuin epäilevä. Olin samaa mieltä. Muutama vuosi aiemmin kokemani tuskallinen muisto Kiinasta palasi mieleeni. Kun olin ensimmäistä kertaa vastuussa Aasian reitistä, miehistö käytti paikallisen lentokentän lepotilaa. Se paikka, jonka piti antaa väsyneelle keholle lepoa, oli kaukana odotuksistani. Sohvat olivat pölyisiä, loisteputket välkkyivät, ja sen sijaan, että olisin rentoutunut, hermoni kiristyivät. Euroopassa kasvaneena se ympäristö jätti minulle pienen trauman. Lisäksi matkustamossa oli ollut haasteita kulttuurieroista johtuen. Matkustajia, jotka olivat riisuneet kengät penkille, heittäneet roskat lattialle tai jättäneet vessan sotkuiseksi huuhtelematta. Vaikka kaikki eivät olleet tällaisia, osa heidän käytöksestään aiheutti pientä stressiä lentoemännille. Alitajuisesti olin varautunut Aasian lentoihin. Siksi en odottanut paljonkaan Taiwanin lepotilalta. Toivoin vain, ettei siellä olisi pölyä. Seisoessamme lepotilan ovella, työntekijä sanoi lempeästi, tulkaa sisään, tässä se on. Sitten, sillä hetkellä, minulla ei ollut sanoja. Edessäni oli tila, joka muistutti luksushotellin oleskelutilaa. Seinät olivat rauhoittavissa sävyissä, valaistus kirkas mutta pehmeä, ei häikäisevä. Lattialla oli puhdas matto, joka näytti imevän kaiken äänen. Tilavat sohvat tuoksuivat uudelta nahalta, ja niihin uppoutuessa keho rentoutui täysin kuin sviitissä. Karina hymyili. Yllättävintä oli laitteiden täydellisyys. Siellä oli suuri televisio, useita vapaasti käytettävissä olevia tietokoneita nopealla wifillä. Oli helppo ottaa yhteyttä perheeseen älypuhelimella.
Pöydillä oli siististi järjestettyjä lehtiä ja sanomalehtiä ja jopa alue, josta sai vapaasti kuumaa teetä tai kahvia. Hengitin syvään sisään. Täällä leijui juuri siivottu, raikas tuoksu. Kaikkialla ei ollut pölyä. Pienimmätkin yksityiskohdat olivat huolellisesti ylläpidettyjä. Verrattuna Kiinan kokemuksiini, tämä oli kuin toinen maailma. Syvemmällä oli vielä yllätys. Karina huudahti, hei, täällä on hierontatuolit. Kyllä, siellä oli useita uusimpia hierontatuoleja, joissa saattoi rentouttaa kehon. Katsoimme toisiamme ja nauroimme, istuen alas. Jännityksestä jäykistynyt selkäni rentoutui hierontarullien liikkuessa kireyden yli, päästin huokauksen. Tuolloin mieleeni tuli lause, ehkä tämä on Taiwanin rikkautta. Ei kimaltelevia jalokiviä tai prameita koristeita, vaan hienovaraista huolenpitoa, joka on toteutettu perusteellisesti näkymättömissäkin paikoissa ihmisten fyysisen ja henkisen levon takaamiseksi. Tässä piili enemmän kuin vain mukavuus. Se oli toisten huomioon ottamista. Hetken kuluttua lepäsimme, katsellen uutisia isolta näytöltä ja juoden kuumaa teetä. Hiljaisuus erotti meidät ulkopuolisesta melusta, kuin aika olisi pysähtynyt. Taiwan on uskomaton paikka, Karina kuiskasi. Nyökkäsin. Kyllä, täällä on näkymätöntä rikkautta. En vielä tuolloin ymmärtänyt tämän näkymättömän rikkauden todellista merkitystä, jonka opin vasta jatkaessani kokemuksiani Taiwanissa. Lepättyämme hetken saimme tietää, että voisimme viipyä Taiwanissa useita päiviä. Kun kerran olemme täällä, mennään katsomaan nähtävyyksiä, päätimme seuraavana aamuna. Karina sanoi silmät tuikkien, haluan nähdä Taipei 101, jonka näin sosiaalisessa mediassa. Suostuin. Hätälaskun aiheuttaman epävarmuuden jälkeen halusin nähdä Taiwanin kaupungin omin silmin. Kysyimme lentokentän henkilökunnalta neuvoja, ja he kertoivat ystävällisesti, että lentokenttäjunalla pääsee suoraan Taipein aseman kautta. He selittivät reitin selkeästi ja ymmärrettävästi, jopa kartan avulla. Heidän vilpittömyytensä sytytti jälleen pienen liikkeen sydämessäni. Seurasimme ohjeita ja suuntasimme juna-asemalle. Hämmästyin, kun huomasin, että opasteissa oli englannin lisäksi japania ja koreaa. Ulkomaalaisen oli lähes mahdotonta eksyä. Tämä vieraanvaraisuus oli harvinaista jopa Euroopan suurkaupungeissa. Ostettuamme liput, menimme laiturille. Näky, joka avautui silmieni eteen, oli odottamaton. Ihmiset jonottivat siististi junan ovien edessä, odottaen hiljaa. Ei tönimistä, ei kärsimättömyyttä, vain luonnollista järjestyksen noudattamista. Eikö kukaan muistuta heitä? Karina kuiskasi hämmästyneenä. Siellä ei ollut konduktööriä tai kovaäänistä kuulutusta, vain ihmisiä jonossa opasteiden mukaan. Kun juna saapui, he antoivat tilaa poistuville matkustajille ennen kuin nousivat itse vaunuun. Ei kiirettä, ei jonon ohitusta, ikään kuin jokin kirjoittamaton sääntö ohjasi heitä. Olin henkeä salpaava. Kiinassa olin jopa pelännyt tungosta, kun ihmiset ryntäsivät vaunuun, ja olin pitänyt sitä itsestäänselvyytenä. Mutta Taiwanissa kaikki osoittivat kunnioitusta toisiaan kohtaan ja ylläpitivät järjestystä luonnollisesti. Pelkkä paikan ja kulttuurin ero sai ihmisten käytöksen muuttumaan näin paljon. Junavaunu oli myös hiljainen. Sivussa istuva työmatkalainen tuijotti älypuhelintaan äänettömästi. Vastapäätä äiti luki ääneen lapselleen kirjaa. Kukaan ei puhunut kovaa. Tuntui, että kaikki pyrkivät olemaan häiritsemättä muita, ikään kuin kaikki arvostaisivat toistensa aikaa. Sanoin hiljaa Karinalle, he ovat todella kunnioittavia. Hän nyökkäsi. Euroopassa on lähes mahdotonta kuvitella näin hiljaista julkista liikennettä. Pian saavuimme kaupunkiin. Porttien läpi astuessamme avautui uusi yllätys. Asema oli erittäin siisti, lattiat kiilsivät ja roskia ei ollut missään. Vaikutti siltä, että perusteellinen siivous tehtiin päivittäin. Heti uloskäynnin jälkeen suuri Taipei 101 kohosi edessämme. Sen taivasta kohti kurkottava korkeus sai minut ja Karinan huudahtamaan hämmästyksestä. Otimme toisistamme kuvia uppoutuneena maisemaan, mutta sydämeeni jäi mieleen enemmän kuin pilvenpiirtäjän korkeus. Se oli järjestelmällisyys, jonka näimme ennen sinne pääsyä. Se oli Taiwanin todellinen, yllättävä kasvot. Tunsin voimakkaasti, että se, mitä näimme, ei ollut vain nähtävyys, vaan syvemmän kulttuurin ja filosofian heijastus. Kävellessämme kaduilla katselimme ylöspäin, pilvenpiirtäjien välistä kurkistavaa tornia, joka seisoi taivasta kohti kuin valtava keihäs. Sen mittakaava oli kunnioitusta herättävä,
aivan kuin Kreikan mytologian Olympian temppelin pylväät. Karina sanoi, tämä on kuin jumalten luomus. Nauroimme, mutta se oli totta. Ihmisen käsissä syntyi näin korkea, kaunis rakennelma, joka kurottaa taivasta kohti. Se sai meidät tuntemaan kunnioitusta. Ostettuamme liput, menimme nopeaan hissiin näköalatasanteelle. Opas selitti sujuvasti englantia, ja hänen jokainen liikkeensä oli miellyttävä. Ovi sulkeutui, ja hiljainen nousu nosti myös sydämeni korkealle. Muutaman 10 sekunnin kuluttua ovi avautui, ja haukoin henkeäni. Edessämme oli ääretön Taipein allas. Rakennukset levittäytyivät kuin shakkilauta, tiet mutkittelivat ja joet virtasivat. Kaupunkimaisema oli kuin valtava maalaus. Karina juoksi ikkunan luo. Upeaa, upeaa, katselin lumoutuneena. Hetken kuluttua katselin kaukoputkella vuoristomaisemaa. Kirkkaat vuoren rinteet piirtyivät silmiini, ja niiden takana erotin heikosti Keski-Taiwanin vuorijonon. Se oli Taiwanin vihreä sydän, joka syleili kaupunkia vehreydellään ja majesteettisuudellaan. Seisoi hiljaa sinisen taivaan alla. Tuolla hetkellä olimme molemmat mykkiä. Vuoret tuntuivat syleilevän metropolin melua, seisomassa hiljaa ja hallitsevasti. Se oli samanlainen tunne kuin ensimmäisellä kerralla nähdessäni Partenonin Ateenassa. Tämä on jotain, mitä ihmisen käsi ei voisi luoda. Luonnon täydellinen muoto, sanoin. Karina kuiskasi, se on kuin jumalten lahja Taiwanille. Nyökkäsin. Se ei ollut vain maisema. Se oli ikään kuin ymmärtäisin hetkessä, miksi taiwanilaiset ovat aina pitäneet vuoria suojelusjumalinaan. Sitten menimme näköalatasanteen lasilattialle. Astuin varovasti askelen, ja katseeni alla avautui satojen metrien pudotus. Tunne leijumisesta ilmassa sai polveni pettämään. Karina päästi lapsenomaisen äänen, ja nauroin mukana. Pelko ja jännitys sekoittuivat, sydän hakkasi, mutta tunne oli uskomattoman elävöittävä. Maisemien ihailun jälkeen kävelimme matkamuistomyymälään. Suloiset matkamuotoilut vetivät meitä puoleensa. Karina poimi avaimen perän, jossa oli Xiaolongbao, kuvio, ja hymyili. Tämä on täydellinen äidilleni. Väsyneenä menimme 101, Nyn alapuolella olevaan kahvilaan. Istuimme ikkunan ääreen ja tilasimme kuplateen. Täyteläinen teen tuoksu ja kimmoisa kupla tuntuivat varastoivan osan Taiwanin lämmintä tunnelmaa. Makea maku levisi kurkkuuni, kostuttaen jännityksestä kuivan nieluni. Lentokentältä tänne on mennyt paremmin kuin odotin, Karina sanoi ja nosti kuppiaan. Ja pääsimme tänne turvallisesti, vastasin. Tuolla hetkellä tunsin voimakkaasti, että Taiwanin viehätys ei ollut vain maisemissa. Sen arvo nousi esiin, koska yhteiskunnan järjestys mahdollisti turvallisen matkan kohteeseen. Hetki, jolloin katselin Taipein allasta, oli taivaan lahja ja samalla merkki tämän paikan elinvoimasta. Poistuttuamme Taipei 101, sitä otimme metron Ximendingiin. Aseman ulkopuolella avautui neonvalojen meri, valtavat mainostaulut, joissa oli animahahmoja, ja kaupat, joilla oli erilaisia tyylejä. Tämä oli täysin erilaista kuin Kreikan tai Euroopan maisemat. Olimme molemmat mykistyneitä. Tämä on kuin futuristinen kaupunki, Julia huudahti. Nyökkäsin. Kävelimme kävelyalueella, ihaillen uusimpia trendejä ja taidekäsityötä. Elokuvateatterin edessä nuoret jonottivat pitkän jonon ja katuartistien esitykset keräsivät yleisöä. Tässä koimme elinvoimaa ja kulttuuria, jota emme tavallisesti pääse kokemaan. Unohdimme ajan. Illalliseksi menimme pieneen grilliravintolaan. Sisään astuessamme meidät tervehdittiin huutamalla tervetuloa ja paistinpannujen kilinällä. Omistaja hymyili meille. Tilasimme 3 olutta ja alkupaloja. Maistettuani taivanilaista olutta ensimmäistä kertaa otin ison kulauksen. Kehon väsymys tuntui katoavan ja käsittämätön virkistys levisi. Muuten, Kreikassa on vähän jännittävää kävellä ulkona öisin, eikö? Kysyin. Karina nyökkäsi vakavana. Kyllä, erityisesti naisille on vaarallista kävellä yksin pimeässä. Pelko varkauksista tai häirinnästä on aina mielessä. Miellyttävän illallisen jälkeen astuimme ulos. Kello oli jo yli 9 illalla. Euroopassa tähän aikaan kadut tyhjenisivät ja tunnelma kiristyisi, mutta Ximendingin kadut olivat yhä täynnä elämää. Yllätin, että monet naiset kävelivät yksin. Työpuvuissa olevat naiset, ostoskassit kädessä, opiskelijat, nuoret naiset, jotka olivat juuri tulleet kahvilasta. Kukaan ei vaikuttanut peloissaan, vaan kävelivät kaduilla luonnollisesti. En voi uskoa tätä, Karina sanoi silmät suurina.
Euroopassa en ole koskaan nähnyt tällaista. Ateenassa tai Roomassa naisen on liian vaarallista kävellä yksin yöllä. Nyökkäsin, tunsin uskomattoman tunteen leviävän sisimmässäni. Kadulla oli virkapukuisia poliiseja partioimassa. Valaistus oli kirkas ja ihmisten ilmeissä ei ollut jännitystä, vaan rauhaa ja tyyneyttä. Astuimme läheiseen lähikauppaan. Vaikka oli myöhä, myymälä oli valoisa ja täynnä asiakkaita, jotka ostivat ruokaa ja juomaa. Myyjät tervehtivät jokaista asiakasta ystävällisesti hymyillen. Se oli kuin jokapäiväisen elämän jatke. Turvallisuuden tunne sai minut tuntemaan, että olimme suojassa. Vielä yllättävämpi asia tapahtui. Seisoessamme tien laidassa katselemassa karttaa, keski-ikäinen mies lähestyi meitä. Mihin olette menossa? Vaikka hänen englannin taitonsa ei ollut paras, hän osoitti ystävällisesti meille tien metroasemalle. Kiitoksen jälkeen hän nyökkäsi kevyesti ja lähti. Tuo luonnollinen ystävällisyys lämmitti meitä. Onko tällainen paikka todella olemassa, missä ystävällisyys on niin luonnollista? Karina kysyi koskettaen ääntään. Pudistin päätäni. Täällä ystävällisyys ei ole mitään erityistä, se on osa päivittäistä elämää. Sinä iltana kävelimme asemalle turvallisuuden ympäröimänä. Vaikka kävelimme myöhään yöhön, emme tunteneet oloamme epäturvalliseksi. Tämä oli minulle ensimmäinen kokemus elämässäni. Euroopassa yö liittyy vaaraan, mutta Taiwanissa yö ei ollut pelkoa, vaan toi rauhallisen turvallisuuden tunteen. Olin järkyttynyt tästä erosta. Miksi tämä paikka on niin turvallinen? Nostin katseeni yötaivaalle, etsien vastausta. Taipein valojen valaisema taivas oli erittäin rauhallinen. Nautittuamme Ximendingin yöstä, seuraavana päivänä päätimme palata lentokentälle lentokenttäjunalla. Saavuttuamme Taipeiin olimme vaikuttuneita opasteiden selkeydestä. Monikieliset kyltit, selkeät nuolet ja jonottavat matkustajat ennen laiturille menoa. Jo edellisenä päivänä metrojärjestelmä oli osoittanut, että kaikki oli suunniteltu niin, ettei eksyminen ole mahdollista. Ostettuamme liput ja saavuttuamme laiturille, suora juna odotti jo paikallaan. Sen violetti, virtaviivainen runko hehkui modernia loistoa. Se ei ollut vain kuljetusväline, vaan matkan pääosassa oleva elementti. Upeaa, tämä on Taiwanin metro. Karina otti kuvia silmät kiiluen. Olin myös vaikuttunut sen olemuksesta. Vaunuun astuttuaan meitä odotti uusi yllätys. Istuimet olivat tilavat, verhoilu ylellinen, lattiat ja ikkunat kiiltävän puhtaat. Valo oli kirkas mutta pehmeä, luoden seesteisen tunnelman. Kaikkein pysyvin vaikutelma oli sen hiljaisuus. Kun kuulutukset mandariiniksi, taiwaniksi, hakkakiinaksi, englanniksi olivat ohi, juna lähti liikkeelle. Kiihdytyksessä tunsi kevyen paineen, mutta tärinää ei ollut, vaikka pitäisi kahvikuppia kädessä, se ei kaatuisi. Vaikka juna kulki nopeasti, vaunu oli kuin luksushotellin lepotila. Tämä on aivan eri maailma kuin Kreikan junat, Karina kuiskasi ikkunasta katsellen. Kyllä. Meidän maassamme junassa puhutaan usein kovaan ääneen tai musiikki soi kaiuttimista. Kreikan junissa matkustajien käytös on usein epäjärjestelmällistä, mikä aiheuttaa epämukavuutta, mutta täällä Taiwanissa kaikki noudattavat luonnollisesti toistensa tilan kunnioittamisen sääntöjä. Jos metrovaunussa lapsi itki, lähellä olevat hymyilivät äidille, rauhoittaen häntä. Roskia ei kukaan jättänyt istuimille tai lattialle, vaan kaikki veivät ne mukanaan poistuessaan. Tietysti mukavuuslaitteet ovat hienoja, mutta tärkeämpää on, että ihmiset ylläpitävät tätä, sanoin. Karina nyökkäsi hiljaa. Pian juna poistui kaupungin keskustasta. Maisema muuttui korkeista rakennuksista maaseuduksi. Pellot, virtaavat joet ja ohikiitävät pienet kaupungit. Se tuntui kuin olisimme katselleet Taiwanin arkipäivää. Tämä rauha helli etukäteen hätälaskun muistoja. Saavuttuamme Taoyuanin lentokentälle katsoin kelloa. Juna oli saapunut tasan tarkkaan aikataulun mukaisesti. Tarkka, olemme ajoissa, Karina nauroi hämmästyneenä. Nyökkäsin. Tämä ei ole vain raideliikennetekniikkaa, vaan se on filosofia, joka arvostaa jokaisen ihmisen aikaa. Taiwanin metro ei ollut vain nopea ja kätevä. Sen takana oli ajatus, joka varmisti, että jokainen matkustaja pääsee mukavasti, turvallisesti ja täsmällisesti perille. Koko yhteiskunta jakoi tämän ajatuksen. Tunsin istuimessa jäljellä olevan lämmön. Täällä oli filosofiaa, jossa tekniikka ja ihminen yhdistyivät, ei vain liikkumista, vaan kokemus. Se oli Taiwanin kulttuurinen saavutus,
joka oli rakennettu pitkän ajan kuluessa. Palattuamme lentokentälle valmistauduimme New Yorkin lentoon. Lentoemäntinä meidän täytyi jälleen kiristää hermomme. Vaikka olimme levänneet hätälaskun jälkeen, jännitys ei ollut kadonnut. Ajatus lentämisestä uudelleen sai sydämeni värisemään. Juuri silloin lentokentän valot sammuivat yllättäen ja ympäröivä alue vajosi pimeyteen, sähkökatko. Pysähdyin yllättyneenä. Kuulin epätavallisen hälytysäänen, terävän ja säännöllisen, joka kertoi, että tilanne oli vakava. Matkustajat alkoivat levottomasti huudella, lapset itkivät ja jotkut nousivat seisomaan. Sydämeni hakkasi kiivaasti, mieleni oli tyhjä. Sitten englanninkielinen kuulutus alkoi. Hyvät matkustajat, meneillään on pelastautumisharjoitus. Kyllä, tämä ei ollut todellinen hätätilanne, vaan harjoitus. Valot syttyivät heti uudelleen. Työntekijät toimivat nopeasti. Suojatkaa pää, laskekaa itsenne alas. He huusivat rauhallisia ohjeita. Ei vain virkapukuiset työntekijät, vaan myös kauppojen myyjät ja ravintoloiden henkilökunta ottivat roolinsa asiakkaiden ohjaamisessa. Näky sai minut haukkomaan henkeäni. Miksi kaikki toimivat niin koordinoidusti? Yksi työntekijä tuki iäkästä naista ja ohjasi hänet turvaan. Toinen keskusteli äidin kanssa, joka piti vauvaa sylissään, rauhoitellen häntä. Kun harjoituksen näyttelijä makasi lattialla, ensiaputiimi antoi ammattimaisen hoidon. Palokunta suoritti sammutus- ja evakuointiesityksen. Tämä koko prosessi oli hämmentävän järjestelmällinen, ilman mitään turhaa. Hätätilanteet saavat ihmiset paniikkiin, mutta täällä kukaan ei huutanut tai romahtanut. Kaikki ymmärsivät roolinsa ja toimivat. Tämä on Taiwanin pelastautumistietoisuus. Huokaisin syvään. Myöhemmin kuulin, että Taoyuanin lentokenttä suoritti tällaisia harjoituksia niin perusteellisesti menneiden kokemusten vuoksi. Vuoden 2015 tyyppisessä Doksuri-taifuunissa kentän toiminta halvaantui pahojen tuulien takia ja monet jäivät loukkuun. Kaauksessa jotkut loukkaantuivat. Silloin tapahtui suuri lentoaikataulujen peruuntuminen ja ruoka- ja vesivarastot loppuivat. He pitivät tuon opetuksen sydämessään ja harjoittelivat toistaen vahvalla tahdolla estääkseen saman toistumisen. Ihmishenkien turvaaminen oli ykkösprioriteetti. He olivat suunnitelleet järjestelmiä, joiden avulla henkilökunta voi reagoida välittömästi. Koin tämän todellisuuden henkilökohtaisesti. Kreikka tarvitsi tätä. Sanoin mielessäni, Taiwan on paikka, jossa luonnonkatastrofit, kuten maanjäristykset ja taifuunit, ovat yleisiä. Ankarat olosuhteet ovat synnyttäneet kriisitietoisuuden ja kasvattaneet koko yhteiskunnan yhteisen pelastautumiskulttuurin. Meidän kotimaamme Kreikassa luonnonkatastrofien taajuus on alhainen, joten valmistautuminen ei ole riittävää. Vaikka niitä sattuisi harvoin, se ei tarkoita, etteivät ne tapahtuisi koskaan. Olisimmeko valmiita nykytilanteessa, jos maanjäristys tai tulipalo sattuisi huomenna? Harjoituksen jälkeen työntekijät kumarsivat syvään. Kiitos yhteistyöstä. Tuo kiitos sisälsi enemmän kuin pelkän kohteliaisuuden. Tunsin lämmön rinnassani ja kaiverrettiin sanan mieleeni. Turvallisuus ei ole sattumaa, se syntyy valmistautumisesta. Ja tuo valmistautuminen ei ole yhden ihmisen ponnistus, vaan koko yhteiskunnan tukeva asenne. Taoyuanin lentokentän pelastautumisharjoitus oli tapahtuma, joka muutti arvomaailmaani perustavanlaatuisesti. Muutaman päivän kuluttua, suoritettuamme New Yorkin lennon, palasin Kreikkaan. Työn päättymisen helpotuksen tunteen rinnalla Taiwanissa näkemäni kuvat pyörivät mielessäni. Hätälaskun hetki, Taoyuanin lentokentän nopea reagointi, puhdas ja siisti lepotila ja ennen kaikkea pelastautumisharjoituksen järjestys ja tyyneys. Se jätti vahvan jäljen sydämeeni. En voinut antaa tämän mennä ohi. Päätin pyytää tapaamista esimieheni kanssa, välittääkseni hänelle lentokentän turvallisuuskoulutustiimille oppimani asiat Taoyuanissa. Kokoushuoneessa useiden kollegoiden ja johtajien kanssa aloin kertoa kokemuksistani, hätälaskun pelosta, henkilökunnan rauhallisuudesta ja pelastautumisharjoitusten yksityiskohdista, kuten evakuoinnista ja ensiavusta. Aluksi reaktio oli epäilevä. Kreikka ei ole Taiwan, jossa on paljon maanjäristyksiä ja taifuuneja. Onko tarpeen käyttää niin paljon energiaa pelastautumisharjoituksiin? Eräs johtaja sanoi olkiaan kohauttaen. Hengitin syvään. Totta, meillä ei ehkä ole niin usein luonnonkatastrofeja kuin Taiwanissa, mutta matala taajuus ei tarkoita, etteikö niitä voisi tapahtua. Jos maanjäristys tai tulipalo sattuisi huomenna,
Pystyisimmekö me reagoimaan nykyisessä tilanteessa? Hiljaisuus täytti huoneen. Jatkoin. Taoyuanin lentokentän työntekijät ymmärsivät roolinsa ja toimivat. Se ei ollut vain sääntökirja, vaan yhteiskunnan syvälle juurtunut kulttuuri. Jos harjoittelemme samalla tavalla, voimme suojella ihmishenkiä. Intoni välittyi kollegoille. Eräs kokenut lentoemäntä sanoi, totta, tulipaloissa tai sähkökatkoissa reaktiomme ovat usein hajanaisia. Jos voisimme olla järjestäytyneitä kuten Taiwanissa, tuntisimme olomme turvallisemmaksi. Pian turvallisuuskoulutuksen johtaja nyökkäsi. Yritetään aloittaa pienimuotoisilla harjoituksilla. Niin alkoivat pelastautumisharjoitukset Kreikan lentokentällä. Aluksi oli paljon epäilyksiä ja jotkut osallistujat sanoivat, että olimme liian pienestä asiasta hälinää, mutta jatkoimme päättäväisesti. Palosimulaatioiden evakuointiharjoitukset, ensiapuharjoitukset, sähkökatkojen hallinta, jokaisen harjoituksen myötä näimme parannusta. Puoli vuotta myöhemmin yksi harjoitukseen osallistunut työntekijä sanoi, olen itse varmempi itsestäni kuin ennen. Jos katastrofi sattuisi, uskon pystyväni toimimaan rauhallisesti. Kuullessani nuo sanat, tunsin lämpöä rinnassani. Tajusin, että se mitä näin Taiwanissa oli todella kylvetty siemen tännekin. Toki, täydellisen järjestelmän rakentaminen Taoyuanin tasolle vie aikaa, eikä koko yhteiskunnan tietoisuuden muuttaminen ole helppoa, mutta jos emme ota ensimmäistä askelta, muutos ei tapahdu koskaan. Sanoin kollegoilleni, se, mitä teemme nyt, ei ole vain harjoittelua, vaan valmistautumista tulevien ihmishenkien suojelemiseen. Kuullessaan nuo sanat, kollegani nyökkäsivät hiljaa, heidän ilmeensä muuttuivat vakaviksi. Tuo järjestys ja valmistautuminen, jonka näin Taoyuanissa, alkoi todella levitä kaukaiseen Kreikkaan, olin varma siitä. Ja se käsitys Taiwanin rikkaudesta, joka minussa heräsi, kaiverrettiin syvälle sydämeeni. Vaikka palasin Kreikkaan ja olin kiireinen jokapäiväisessä työssäni, mieleni nurkassa pyörivät jatkuvasti muistot Taiwanista, hätälaskun hetkellä koneen ympärillä ollut lämmin aplodi, huoneen uskomaton siisteys ja mukavuus lepotilassa, metrossa noudatettu järjestys, naiset kävelemässä turvallisesti yöllä ja koko yhteiskunnan tyyneys pelastautumisharjoituksissa. Nämä kaikki yhdistyivät viivaksi, muodostaen konkreettisen kuvan. Tajusin, että Taiwanin rikkaus ei ollut prameaa tai ulkonäköön perustuvaa ylellisyyttä. Euroopassa rikkautta mitataan usein aineellisella runsaudella tai ulkoisella loistolla, upeilla rakennuksilla, kauniilla rannoilla, merkkilaukuilla tai kelloilla. Ne tyydyttävät ihmismieltä. Mutta Taiwanissa kokemani rikkaus oli täysin erilaista. Lentokentän henkilökunnan nopea ja tarkka reagointi, ihmisten luonnollinen jonottaminen asemalla, kirkas yövalaistus ja turvallisesti kävelevät naiset. Tämä ei ollut jonkun tarkoituksellisesti luomaa rikkautta. Se oli ihmisten tietoisuuden ja toiminnan summa päivittäisessä elämässä, joka lopulta ilmeni tällä tavalla. Taiwanin rikkaus oli huolenpitoa toisista ja keskinäistä suojelemista, koko yhteiskunnan kypsyyttä, joka toteutui näkymättömissä paikoissa. Muistellessani tätä, muistin yllättäen ensimmäisen illan. Ennen lentoa New Yorkiin tuijotin ikkunasta ulos ja sydämessäni oli tuo selittämätön tunne. Miksi minulla oli aavistus, että jotain tapahtuisi? Se levottomuus ei ollut sattumaa. Nyt ymmärsin. Se oli kohtalon ohjaamaa, jotta voisin kokea Taiwanin rikkauden todellisen luonteen. Vein oppimani takaisin Kreikkaan. Harjoitusten aloittaminen lentokentällä oli pieni askel, mutta se kylvi todella siemenen. Kun siemen itää, se leviää pian koko yhteiskuntaan. Kreikan lentokentät ja ihmiset tulisivat vahvemmiksi, turvallisemmiksi ja rikkaammiksi. Ihmisen elämä on lyhyt ja yksilön tekemät asiat ovat rajallisia, mutta kulttuuri ja tietoisuus voivat siirtyä sukupolvelta toiselle ja levitä rajojen yli. Se, mitä näin Taiwanissa, ei ollut enää vain minun kokemukseni, vaan se siirtyisi kollegoille, seuraajille ja tuleville matkustajille. Lopuksi haluan tiivistää, Taiwanin rikkaus ei ole uusimman teknologian tai korkeiden rakennusten symboli. Se on hiljainen voima, joka syntyy valmiudesta suojella jonkun henkeä, karsimalla tarpeettomat asiat ja olemalla jatkuvasti valmis. Taoyuanin lentokentällä näkemäni järjestyksen isku ei ollut vain harjoitus, vaan filosofia, joka virtasi tämän paikan perusteissa. Edelleenkin usein muistan maiseman Taipei 101, näköalatasanteelta,
kaupungin ja vuorten harmonisen rinnakkainelon kauneuden. Samoin taivanilaisten rikkaus seisoo lujasti maailmassa. Siksi voin vakuuttaa, Taiwan on rikkauden maa, josta maailman tulisi oppia. Mitä mieltä olet tästä videosta? Jaa ajatuksesi ja tunteesi kommenteissa. Muista tilata kanava ja painaa tykkäyspainiketta. Kiitos, että katsoit loppuun.